takia sä kuvaat? Kaveri, voitko mennä eteenpäin, kun me tehdään töitä tässä? Meppä muualle kuvaamaan. Sulla ei ole mitään oikeutta kuvaa heitä tässä nyt. Mutta sitä on julkinen paikka. Mitä? Tämä on julkinen Oletko paikka. kysynyt heiltä nyt? Koska tässä on nyt semmonen poliisitilanne. No luulen, että muutkaan ei halua, että ihmiset tuossa noin, että sä kuvaat heitä, kun Ei mä ymmärrä teidän näkökulmaa, mutta tämä on julkinen paikka, tässä saa kuvata. Joo, mutta siellä on asiakas, niin älä kuvaa häntä, mene kauemmaksi. Nyt, poistu. Millä Olisi kiva, jos me oltais sunkaan tekemisissä. Joku tulisi kuvaan sitä, sä oot tehnyt jonkun rikkeen tai jotain. Ymmärrät nyt joku tämmönen roti pitää olla näissä Joo, asioissa. niin. Mä ymmärrän teidän näkökulmaa, mutta Niin. tämä on julkinen paikka, tässä saa Joo, kuvata. älä nyt selitä Nyt sitä ymmärrä julkinen ja paikka. poistu. Mene tonne suuntaan nyt. Mihin vedotte, mihin laki vedotte? Ymmärrä ja poistu nyt. Me tehdään tässä töitä ja meillä on tuossa asiakas. Ja nyt ja kiireellä poistut. Mitä mä oon tehnyt väärin? Sä tulet kuvaamaan tänne, kun meillä on tässä asiakas. Hän ei varmaan halua esiintyä tässä sun filmissäsi. Niin mene pois nyt. Siis kyllä mä aion jatkaa kuvaamista. Jos sä nyt ole poistua, niin tiedät sen mitä. Siis te uhkailette minua. Sä lähdet sitten meidän matkaan. Ja sitten tehdään muita juttuja. Millä Mutta perusteella? nyt mene eteenpäksi ja anna asiakkaan olla rauhassa. Ei se nyt näin mene.